Charles, kun sie hunteerat oma lapsuutta, niin mitä kuvia, muistokuvia sie muistaa parhaiten? Mitä me muistan parhain? Se oli silloin poikani kirkonmaalla oltiin hautauksessa silloin ja veljen kanssa olimme siinä lauoimme eestapäin. Vaan me sanoin, että emme pidetty laukkua, niin viime tässä olla. Emme kyllä sitä kuuli ja menimme laukoimme hauttojen väliin sinne. Lopuksi me lähdimme sieltä vasta pois, kun näimme joka valkkeita, joka menimme tänne siinä. Olimme kyllä siivokkoa jälkeen sitä. Mitkä tavarat, joita sinä olet koskettanut, on antaneet vahvan tunteen? No se häytti olla silloin poikani jälkeen tänne fariimme, tänne ylös. Se oli kun fari tuli kotiin ja se oli jouluaikana, oli veljelle, niille kaksi vanhemmilta veljeä oli ostanut asepiiliä samalla ei minullekin. Ja mien siitä se kyllä istuu päässä mulle niin kauan kuin mielään kyllä, kun poikkiin piilit pani kulkihan, vedi ylös, mutta ei ottanut minun piiliä, se jäi siihen. Niin minä jäin niin siihen parkuun, se oli sillä lailla. Muistatko jotakin ääniä, musiikki tai laulu, joka on vahvasti vaikuttaneet sinuun? Joo. Mulle on olen kirjoittanut siihen mitäkään tunteluita. Minä olin vaan. Joo, se oli se kouluaikana silloin me poikaimme. Meillä oli se opettaja sinne, se oli oikein paha meittin päälle, poikkiin päälle. On niin paha kudisi, mutta se oli tossa se, että emme puhuneet norjaa niin vähän kesken. Me laskimme muun kielen läpi ja oman kielen. Se oli Korfan otti kiinni ja suoraan sisälle. Siellä ei minulla silloin. Se ei lopuksi muistakaan. Onko olemassa joku maku, jonka sinä muistat, tai ajalta, kun sinä olit lapsi? Joo, sen kyllä muistaa hyvin. Ja se haju ei ole makuus, ja sieltä se haju, se kyllä istuu päässä mulle, kun poikani otti pojan varasta hänen snyysiä, oli meillä yksi äijä, joka asui täällä. Ja niin mun tuossa tuonne Kinoksaan siellä hypiimä. Ja nuori oli ja pieni, niin mieli kaikki vattaa. No kun se siellä väänti juoksen siihen ja enkä jo nyt seisoo, mutta pojat pantiin minun kelkaan päälle ja veettiin trapumies. Ja laukko sisälle veli muodin tykää sanoi, että yli kattaa Charles on kuollut. Se pylätti muodin sillä lailla. Ja silloin tietenkin tuli, niin kuin, onko olemassa joku haju, mitä sinä et koskaan unheilla? Se on se sama haju ja sen kyllä kun tunnen samassa, jos yhden ihminen kohta. Ja se pitää snyysiä, minä sitä samassa se snyysiä. Se kyllä enkkaa myötä. Muistatko jonkun historiallisen tapahtuman, mikä on vaikuttanut sinuun tai sinun lähimmäisiin? Joo, se olin poikana silloin, minä olin 15-vuotinen silloin. Ja ei silloin siihen aikaan niin hyvä varaa silloin. Ja poikani se ei ollut lähteä merelle. Ja sen muistan, se henkkaa päästä sillä lailla, kun tähän jättiin kaikki muut. Minun veljet ja sisares ja vanhemmat. Ja ei muodekaan oli niin terve just siinä aikana. Se henkkaa päälle ja samassa silloin merelle tuli takaihin, niin se oli muodilla joksi iso silloin reissain. Tuo takaihin kun tuli, se oli no enemmän käydä kuin mielen täppää. Se oli pieni, no kaikki mennyt